Ja tervehdys ja tervetuloa Territory Filmsin kanavalle tänne juomaosaston puolelle. Kiitos siitä. Tällä kertaa tehdään kahden drinkin spesiaali, koska molemmat drinkit ovat screwdriver ja ruuvarin tämmöisiä äpäriä. Niin siis lehtolapsia. Ruuvarista siis kehitettyjä tällaisia rinksuja, joista ensimmäinen on sellainen kuin Harvey Wallbanger. Mielenkiintoinen nimi, hieman outokin nimi, mutta sen, että ei tuskin paukkua pahena. Tääkään ei ole mikään ihan uusi. Tää on Jenkeissä jo 1950-luvulla keksitty drinksu. Ja tarina kertoo, että Kaliforniassa 1950-luvulla Tom Harvey-niminen surffari olisi hävinnyt jotkut tärkeät, hänelle tärkeät ja varmaan jollekin muullekin, mutta kuitenkin olisi hävinnyt jotkut tärkeät surffauskisat ja mennyt sitten omaan paikalliseen baarinsa hukuttamaan suruaan ja pettymyksen tunnettaan ruuvariin, siis screwdriver drinkin, johon on pikkasen päälle laitettu vaniljaliköriä. Tämä oli hänen siis suosikki drinkki silloin. Hän oli niitä siinä vetänyt, eli vetänyt niin sanotut perseet ja sitten jossain vaiheessa tuskissaan, häviöstään ja pienessä tämmöisessä humalatilassaan oli sitten hän hakanut päätään seinään. Kyllä, siitä tämä drinkki on saanut nimensä. Ja tämä tarinahan sitten levisi pitkin Kalifornian rannikkoja ja Sunset Boulevardilla oli semmoinen baari kuin Black Watch, jossa sitten 1952 baarimikko Donato Duke Antone olisi tämän tarinan kuullut ja kehittänyt sitten tämän varsinaisen drinkin nimen. Tämä oli todella suosittu drinkki aikoinaan, 70-luvulla myös, siis puhutaan ihan oikeasti huippusuositusta drinkistä, mutta sitten se vaan jonnekin katosi muiden drinkien myötä. Näin lähivuosina on pikkasen taas alkanut jengiä kiinnostamaan tämä kyseinen drinkki, ja se on kiinnostanut ainakin teitä, koska te olette pyytänyt minua tekemään drinkki Harvey Wallbanger, joten nytpä sen teen. Drinkkihän on siis ruuvari vähän ryyditettynä tuolla vaniljaliköörillä. Lähdetään tekemään. Se tehdään tämmösen jättimukin taas kerran. Jäitä. Ja mä oon laiska tosiaan. Mä istun. Ei haittaa, koska nyt sekoitellaan ja ravistella. Siitä vähän vodkaa. Tää on hirveän makusta vodka. 40 millilitraa. No, alun perinhän tämä on Galliano-likörin tehty drinksu, mutta mulla on espanjalaista vaniljaliköriä. Nyt on varmasti ihan yhtä hyvä. Tehdään raksahti, eli pitääpä maistaa. Mä oon tässä yrittänyt vähän sivistyä ja kahdella lasi ehkä suoraan pullon suusta. Painosanalla vähän. Maistetaan nyt sitten. Tää on ihan sama tavara periaatteessa kuin Galliano vaniljaliköri. Voimakas vanilja. Vähän on sitruksen suutta siellä joukossa. Miten mä maistaisin jonkun vähän niin kuin jouluisin montas? En minä tiedä. No, ei se paha ole. Siitä lähdetään. Ei ollenkaan huono. Mitä tässä on prosentteja? 31%. Ei kyllä huono maku. Ja tonne sitten. Appelsiinimehua. Noin desi. Joo, jes, on tämmönen 90 millilitraa. Eli. No, desilitra. Sillä mennään. Appelsiinimehua. Noin. Ohjeessa sanotaan, että floatti, eli pinnalle laitettaisiin 15 millilitraa vaniljalikööriä. Noin. Kokeillaan nyt. Se nyt sinänsä niin tarkkaan ole. Noin. Eikä se kuulkaa tämä ihmeellisempi ole. Koristellaan se vielä tuollaisella appelsiinikuorella ja kirsikalla. Harvey Wallbanger, tietynlainen versio, niin, screwdriverista. Koristettu aina vähän turhina. Hieno tuoksu. Enpä olisi uskonut, että vaniljaliköri toimii appelsiinimehun kanssa näinkin hyvin. Screwdriver itsessään on, no sehän nyt on ihan klassikko ja todella hyvä janonsammuttaja. Ja tässä tuo vaniljaliköri aika mukavasti pehmentää vielä sitä se. Vau, todella kesäinen juoma. Oh yeah.
Vau, siirrytään seuraavaan drinkiin. What? No niin, siitä. Tämä on ruuvimeisseli. Ja tämä on tämmöinen klassikko, jonka kaikki tunnistaa. Ristipäämeisseli, jossa on tämmöinen hauska bakeliittiperä. Vihreä bakeliittiperä. Ja siitä pidemmittä aasin silloin, että tehdäänkin irlantilainen ruuvari, elikäs vihreä ruuvari, elikäs green screwdriver. Ja jälleen kerran, tämähän on totta kai perusruuvarin johdannainen. Sinne taas jäitä mukiin. Reilusti, ei pihtailla. Taas tuolta vähän. Ja tää drinkki rakennetaan. Pohjalle jälleen kerran vodka. 30 millilitraa. Kohtuu pahaa vodka. Kannattaa käyttää hieman parempaa kuin mitä minä käytän. Mutta tää oli halpaa. 30 vodkaa. Ja sitten sinistä kurakauta. Blue kurakau. Elikkä jälleen kerran tehdään siis ruuvari, joka pilataan helvetin makeilla ainesosilla. Joskin tää saattaa jopa toimia, koska sininen kurakao, blue kurakaohan on. Niin. Oi, anteeksi. Siniseksi värjättyä appelsin likööriä, eikä sen kummallisempi juomalle. Ja tätä tulee 30. No, nythän siellä jo ihmetellään, että hän tuonut vihreätä nähtyä. Ja sitten. 120 millilitraa appelsiinimehua. Eli 1,2 desiä. Ihan reilusti näköjään. Tälle drinkille on aika montakin erilaista versiota. Mä teen tän nyt tällaisella versiona, minkä mä tuolta netistä löysin. Eikä siinä. Sitten vaan appelsiinimehua sinne. Niin alkaa väri muuttumaan. Tadaa! Noin. Se olisi periaatteessa siinä, mutta lirautetaan sinne vielä pikkasen kivennäisvettä. Elikkä se club soda. Saadaan homma kuohua. Noin. Pyyhkästään tuosta vähän, tehdään nyt ensin näin. Tuosta vähän eteerisiä öljyä sinne ja pyyhkästään tuosta vähän lasireunaa vielä appelsiini siipaleilla ja tämä voi sitten vaikka rullata tuonne koristeeksi. Ei se siinä tule pysymään, mutta näin. Se olisi siinä. Vihreä ruuvari, irlantilainen ruuvimeisseli. Voihan sitä vähän sekoitella. Tätä toi pois tuota. Sekoitetaan nyt pikkasen sitä noin. No ja kyllä, tämä on desinfioitu tämä ruuvimeisseli. No tuo nyt ihan pirun hyvän näköinen. Hauskan näköinen drinks. No, maistetaan nyt saman tien sitten. Nyt on sellainen janon sammutta, että wow! Vähän meni kyllä nyt limppariosastolle. Ei ollenkaan huono. Ei näitä kyllä montaa juo, että otetaan nyt tuosta. Hieman liian makea taas meikäläisen maku, kuten kanavaa seuranneet ovat jo varmasti tulleet huomaamaan, niin mä pidän enemmänkin vähän semmoista kitkeristä jutusta. Törkeä hyvän näköinen, keskusteluherättäjä ja ehdoton janonsammuttaja kyllä toimii aivan varmasti kaikkina vuoden aikana. Ei tarvi olla St. Patrick's Day tai mikään joulu tai mikä tämä on oikeasti. Janojuoma. No niin, siinä. Jaha, tuo on vähentynyt tuossa. Haihtuuko se? Siinä olisi kaksi screwdriver-pohjaista drinksua tehtynä. Harvey Wallbanger. Erinomainen tämänkin. Ja sitten vihreä ruvari. Irish screwdriver. Green screwdriver. Whatever. Kummatkin loistavia drinkkejä. Ei ollenkaan huono kaksikko. Siitä sitten tehkää vaikka molemmat ja päättäkää itse kummasta pidätte. Mä en osaa nyt kyllä tässä sanoa, että kumpi näistä on parempi. Ehkä tää vihreä ruuvari on sit kuitenkin se, mistä meitsi dikkaa. Ei muuta kuin juokaa hyvin. Kippis.